Biisin nimi on Keidas pyörillä. Sisustuksesta kuin ilmapiiristä, koska ravintola vaunussa saa aina keskustella. Ehkä Suomi on maailma hiljaisin maa, mitä? Silti on ravintolassa, voi vaikka rollottaa. Keski-ikäinen nainen kaavin kupin kanssa kysyy, onks tää vapaa? Ja heti juttelee. Mies tulee muovin kuopin mukana ja kysyy multa, kuule, miksi sä leikit ulkomaalaista? Tuli tämmönen nainen tarvista teetä kumisään, kysyy kaikilta, onko meillä vielä unelmaa? Kerromme tarinamme sydämestämme. Siellä ei tarvitse huolehtia, siellä kaikki ovat nimettömiä. Silti on ravintolassa, voi vaikka rollattaa, kun seuraavan kerran tunnet itsesi yksinaiseksi jonossa. No, muista olet lähellä Keidasta, jossa olen niin ystävällisiä. Mutta menne sinne varoen, sillä jona voi syödä sinut automaatiovilaan. Without a restaurant shouldn't be on the tracks, so we boycotted the intercity cacks. Ehkä Suomi on maailma hiljaisin maa, silti on ravintolassa, voi vaikka rallattaa. Go ahead and take whatever.